Tämmönen mokkatakki tullut mulla, kun se kirppu tuli myynti. Tämä on niinku XXL koko. Tästä itelle otto kylätakki. Mokkatakki, mä mokkatakki mies. Mä mokkatakki mies. Mä olen mokkatakki mies. Perkele! Hyvää maanantai-aamupäivää. Katsellapas tästä nyt niin tuosi Kirpputorilta vuorelta uutta settiä, mitä on lähdössä taas myyntiin. Ja siinäpä on kiilotuskone. Tämmönen. Tällähän kiilotetta ja vahattaa, että mitä vittua tällä tehdäänkään. Ei ole kovin vanha tuo. Siitä löytyy partakoneetta. Tuosta löytyy toinen partakone. Tuommoinen. Itse en tuommoisella edes ajaa partta tätä reppiä ihan vituusti. Nuoma on sitten punainen perkele, kun vastannut pillu. Puukko. Tuommoinen puukko. Tämä on joku tämmönen. Vaikka tämmönen puukko. Tuollaisia kelloja on. Nämähän voi olla, katsotaan vaikka johonkin liikkeeseen, niin tiskille. Tuollainen kello. Kelasti ihan täällä löytyy se arabiata. Arabiata löytyy. Tuokki kuluho arabiata tuo uunivuokka. Sitten on näitä iittalat. Iittala. Tuossa on ilvespurkki. Näistäkin maksuu, mutta mä oon vanha, vitun vanha ja ilvespurkki. Tuossakin on joku Iittalan laseja. Ja. Tuossa on se muurome. Ne vaasi. No mikä vittu se on. Nuisakin maksavat. Tuolla on sitten tuommoinen lamppu. Tuommoinen. Ja. Hiustenleikkukone, että löytyy Philipsi. Mullahan on se itellä sen Melisan kone. Tämä on Philipsi. Mutta siinäpä osapuille on ja tämmönenkin mulle kantatu. Tiettäkää joku, mikä vittu on tämä? Katsotaan. Tämmönen. Oho. Mikä se tämä on? Sitten on tämmönen päivän arvotus, niin tiettekö mikä tämä on? Minä en tiedä mikä tämä on, mutta tiettekö työ mikä tämä on? Tuon näköinen vehe. Mitä tällä tehdään? Se on se kysymys. Mitä tällä tehdään? Tuossa on mielenkiintoinen juttu. Mitä kahta tällä, mitä luulet, että menisikö kaapas? Tällä niinku kahvipannu on tiellä. Ja sitten tällä alempana, niin tietä löytyy rilli. Ihan rilli, hiilet on siellä ja kaikki. Ja tuolta se vetää sitä ulos. Niin se on tämmönen joku retkeilijän juttu. Saatana. On tekee itse säälyttä vittu. Niin. Tekee vittu säälyttä itse. Niin. Tekisi joskus videon, niin kävisi tuota. Jossain metää, menisi jokin mettä. Niin jonnekin mehtä menisi ja tekis perkele niin nuotiolla, kun on nuotion kahvit tuossa ja sinne tulee rillillä paistelis makkarata vaikka. Ja se on nyt ihan sama siellä nuotilla sittenkin makkarata, mutta voisi sitä testata. Voisi säilyttää itekin tuo. Tuonne. Joo, 55 euroa tämän päivän saldo ja sitä lähdetään käydä kaapassa tuossa ja sitten lähtee salille, jumpalle. Nyt on tämmönen aurinkoinen ilma, syksyinen ja aurinkoinen ilma. Aurinko paistaa ja lämmintä on 16,5
näyttää auton mittari ja kellohan on tällä hetkellä 12.14. Joo, nyt on Lidlissä käyty ja nyt minä lähden kotiin ja sitten minä lähden jonkun hempästä salille. Sitten minä lähden kävelle. Minä lähden kävelle ihan sitten käymään salilla ja Lidli on kyllä halapa kaappa, mutta ainut miinus. Tämän päivän arvosana ei pysty antamaan nyt kuin 3-5, kun se on vittu se yhdellä kasalla vetäminen. Minä en vittu tajua sitä, että mikään... Minä en niinku älyä sitä, että kun perkele jono on puolen kauppa asti, niin minkä takia se pitää sillä yhdellä vitun kassalla? Eikö siltä perkele? Luulis nyt saatana, että siihen aina löytyy toinen kassa vähintään, niin ei. Se on vähän... Tokmanni on toinen saatana, niin aina se yksi kassa. Vittu kaikki saatana mummut. Kaikki kylä ja mummot ja vaarit on yhtä aikaisia ja yhdellä kassalla. Alakkaa aina vituttamaan siinä jonossa, kun 15 minuuttia saatana jonotat, niin... Joo, nyt on reenistä tulossa jo ja otettava tuosta vesitornista. Ja otan tässä muutaman valokuvan tuosta vesitornista ja laitan videolle sitten. Videolle tämän pätkän jälkeen, niin... Ottaa, minkälaisia kuvia se ottaa. Minä koitan tuosta ottaa semmosia lähikuvia. Zoomat. Tarkemmin, että minkälainen. Tämmönen pannuhan teillä on. Ihan kuule. Sillä saa pyöräytettyä kuule ihan kunnon nuotiokaapit. Vielä on se grilli ja toi. Siinä on ritilät ja siellä on hiiletti saatana. Hiiletti on ne. Ei kun siitä vaan makkarata siihen ja pannut kahvit kuvitemmat. En tiedä, että se on kuin retki. Retken metsään. Metsästä voi löytyä ystäviä. Metsästä voi löytyä kaikkia ystäviä. Haluatko sinä löytää ystävän? Mene metsään. Mutta joo, lopetellaanpa tämän päivän pätkät tähän. Se on hei.